Niin varmaan. Ystävät. Kaikenkaanlaiset lenkiä. Sitten näin meillä on taas vaihteeksi vähän eri kuvakulma. Kuvataan. Ja minulla on tämmönen muumiteepaita täällä. Tämähän menee nopeasti tämän videon. Kisapuistoon hankitaan ravintolaa, kontteja. Lappeenrannan kaupunki aikoo uudesta kisapuiston jäähallin yleisöpalvelutiloja näkyvillä tavalla. Kisapuiston sisäelementti muuttuvat muun muassa ravintola, baari ja myyntikontit, joiden hankintaa kaupunki kilpailuttaa parhaillaan. Kevytrakenteiset myyntipisteet ilmestyvät hallin juoksusuoraan suoraan varten jo ennen joulua. Ne asennetaan paikoilleen jäähallin eteläiseen ja itäiseen myyntitilaan vasta liigakauden jälkeen. Konttien tarkka hinta selviää tarjouskilpailun päätyttyä. Kaupunki rahoittaa konttien hankinnan talonrakennuksen pienten investointien määrärahasta. Suurimmat näkyvät muutokset kisapuiston jäähallin tehdään kuluvan liigakauden jälkeen. Kaupunginvaltuusto päätti äsketen, että Lappeenrannan varaa kisapuiston jäähallin korjauksiin ensi vuodeksi 4,6 miljoonaa euroa, josta Liigasaipa Oy on toivomien muutosten osuus on noin 500 000 euroa. Lappeenrannan toimitilat Oyn hankintakehitysarkkitehti Lucio Carovirle vahvistaa, että uuteen kokonaissuunnitelmaan sisällytetään terassikatsomot, jollaisia Liigasaipa on hahmotellut jäähallin miolempiin päätyihin jo aiemmin. Seisomakatsoman kulmaukseen on suunniteltu terassikatsoma, jossa katsojat voivat seurata tapahtumaa pöytien ääressä istuen. Kaupungin puolestaan päädyn istumakatsomon yläriveille tulisi puolestaan pitkän nomainen ja tiskityyppinen terassikatsomo. Kaupunki vaihtaa myös jäähallin jäljellä olevat muoviset ja kiinteät istuimet kangaspäällysteisiksi ja taittuvaksi istuimisi. Jäähallien lehdistökatsomon kohdalla olevat pienet yleisöveeset ja apukeittiö on suunnitteilla muun muassa uudeksi noin 30 henkilön kokoustilaksi. Myös jäähallin selostamo kautta kuvaustila uusitaan kokonaan sillä hankkeen kosteusvaurioiden takia. Caforio korostaa, että kisapuiston jäähallin muutos työden suunnittelu on vasta alkuvaiheessa. Korjauskohteet ja niiden toteuttamisaikataulu tärkeä suunnittelun edetessä, minkä jälkeen kaupunki kilpailuttaa urakan ja saa tarkan tiedon sen kustannuksista. Että näin. Hyvää joulua!